jäätävän jännittävät tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Nyt on nimittäin, kuulkaa, pikkuisen herkkä hetki. Jan Patrick on lähettänyt meille tänne postia. Tämä on nyt niin hirvittävä juttu, että pikkusen pelottaa. Melkein pistin tällä jo itseäni sormeen. Otetaan paketti hyvin varovaisesti avoimeksi. Toivotaan, että emme turmele tätä hommelia. Katsotaan tuota niin, käännetään hieman. Leikataan myöskin tältä sivulta auki. Mitä ihmettä? Oikeesti? Oikeesti? Kattokaa! Siis aivan tuliterä uus! Aivan tuliterä uus! Tuota niin, niin kimpaali! Siis aivan tuliterä uus kimpaali! Siis aivan käsittämätöntä! Ei vitsi! Aivan mahtavaa. Tää täytyy heti ottaa oikeesti paketti auki. Mä en oikeesti ollut usko, että täällä on tällainen. Ihan hillitöntä. Voi mahdoton paikka. Osmo Mobile 3 kompo. Tämä täytyy tuota niin niin. Sinä olet videolla koko ajan. No niin. No niin, eikä jatketaan paketin aukaisemista häiriötekijöistä huolimatta. Täältä tuota niin niin. Nykäistään pakkaus auki. Oikeesti siis... mulla on tuo yksi, mutta... se ei oikein tuota niin, niin pelitä justiin sillä lailla, niin kuin mitä mä oon ajatellut. Tää oli aika käsittämätön juttu. Siis tää on oikeesti jäätävät respektit. Siis niinku... Huhhuh. Täällä on joku pötkylä mukana. Mä luulen vähän, että tässä kuulkaa joutuu turvautumaan tuota niin, niin käyttöohjeisiin. Täällä on komia paketti. Aivan järkyttävä juttu. Oi vitsi. Tää on pikkuisen siisti. Aivan mahdoton. Aivan mahdoton juttu. Mun täytyy kaivaa, täällä on pakko, toivottavasti täällä on jonkinnäköistä Suomen sanastoa käyttöohjekirjasta. Toivottavasti mä saan tämän auki. Täällä tuota niin niin. Nyt, joo. Huhhuh. Aivan hillitön juttu. Kyllä, en tiedä, nyt mä saan täältä tämän paketin auki. Päädystä lähti auki. Täältä tulo tällainen strappi. Sitten täällä on jotain muuta. Jonkinnäköinen suojapussi ilmeisesti. Latauskaapeli. Joo, eli tää pitää laittaa nyt lataukseen tää laite sitten. Sitten täällä on jotain tällaisia. Nyt on pikkusen haastetta saada täältä paketista pois näitä. Huhhuh. Tää oli aika lailla niinku...
aika hieno juttu. Aika sikasiisti juttu. Ja kyllä, käyttöön menee ehdottomasti. Täällä on nimittäin, täällä on tämä varsi. Tätä voi käyttää vartena ja tämä tulee tuohon pohjaan. Näin. Ja ehdottomasti me tehdään tästä testiä heti. Mun pitää saada selville. Tää pitää ladata ja mun pitää elikkä oikeesti tämä tällainen laite, niin tämä seuraa oikeasti sinun kuvaussysteemiäsi. Aivan jäätävä vehje. Voi vitsi vieköön. Siis oikeesti, tää on aivan hillittömän jäätävän hyvä systeemi. Siis tää korvaa periaatteessa sen, että lähes tulkoonkin sen, että kun meikäläisellä ei ole niin sanotusti kuvaajaa videoilla, niin oikeesti tää toimii tosi hyvin, että sitten jos mä menen liian kauaksi ajan siitä kohteesta, niin sitten tää hukkaa, mutta se on ihan oletettavaakin. Todella hyvin toimii ainakin tommosessa piha-ajelussa ja tuossa niin sanotusti, eli seurantaominaisuus kyllä toimii. Tätä täytyy ehdottomasti päästä kokeilemaan niin sanotusti, että toimiiko se niin sanotusti vähän kauempaa, esimerkiksi niin kuin autoon tai näin poispäin, että jos ajaa niin kuin ohitte. Mutta siis ihan hillitön laitos, siis mä en voi oikeasti uskoa, tää oikeasti pelaa. Aivan jäätävät kiitokset.